Joo, eli joulupukilta tuli tosiaan pari uutta pyörää. Testataan kuumavahausta ketjuille. Miksi? Jup. Eilen illalla ne ketjut jo irrottelin ja kävin laittaa ne tonne likuaa yöksi. No. Siinähän on 3 uutta ketjua ja 1 vanha ketju. Otetaan tosta tommonen kalastusmagneetti. Noin. Ja varmaan lisää paperi. Miksi tuo ei pysy tuossa? Tässä varmaan olla hanskakkeesi. Olisiko se hyvä juttu? Sieltä löytyy 1 ketju. Tästä taisi olla se vanha ketju, mikä on tuossa mun läskipyörässä. Näin, nyt se tarttuu tuohon magneettiin. Siitä ensimmäinen ketju. Hyvin on lähtenyt moskat kyllä pois, mutta tehdään toinen käsittely vielä. Eli tää on nyt yön lionnut pensassa ja puhistushan on tosi tärkeä tässä vahauksessa. Se vaha tarttuu hyvin, ettei siihen jää mitään öljykerrosta tai likaa sinne väliin. Pyöritellään, että tulee tuolta rullien välistäkin moskat pois. Joo, ideahan tähän vahaukseen tuli siitäkö. On tosiaan kuullut, että se olisi hyvä vaihtoehto ketjuöljylle. Pojat tykkää kauheasti rapata polkupyörien kanssa ja siinä on muutamat vaatekappaleet mennyt mustaksi. Niillä noita pyöräprojekteja on tuolla. Jos nyt ainakin käyttöpyöriä sais puhtaat ketjut. Annan se tonne. Siellä on ketjut 1 käsittelyn jälkeen. Siinä on uusi ketju, tai 1 uusista ketjuista. Sitten tässä on se käytetty ketju. Tästä lähtee vielä varmaan sisältä aika paljon moskaa. On se tuosta pinnasta puhistunut ja ihan hyvin. Rohkeimmat varmaan laittaisi tuon johonkin Volvoon ton pensan, mutta ehkä mä en oo niin rohkea, että tuota käyttäisin. Se haisee pahaa, se on pensa. Pannaan se tuohon noin, joku potkaisee se siitä sitten. Sitten laitetaan tonne uusi käsittely. Noin. Ei tää kovin likaiseksi mä enää tää bensa. Pikkusen se muuttaa väriä. Suuri osa jäi tänne asti ja tuu kunnolla edes valoa läpi. Ja vahanahan on tosiaan semmonen Rexin Black Diamond. Siinä on semmosia vahapalikoita, mitkä nakataan sulamaan ketjut sinne vahasoppaan ja annetaan vähän aikaa olla ja sitten sitä vahataan vähän aikaa. Ja sitten kun on vähän aikaa vahattu, niin sitten otetaan se sieltä vahasta pois ja pannaan kuivumaan. Kuka tämän näin solomuun kesken laittaa? Isopropanolia. Eli tällä poistetaan viimeisetkin jäämät tosta pensasta ja huuhellaan kaikki. Niin joo, hei. Mulla on nyt hanskojakin täällä. Moi! Makkara, ei haiseko bensa. Mut se on se makkara. En tiedä. Tänä haisee kuule makkara. Oho, miten päin? Tää haihtuu sitten aika nopeaa tää isopropanoli tästä. Onhan tässä vähän enemmän hommaa tämmöisessä vahaamisessa kuin öljyämisessä. Mutta tätä ei tarvitse niin useasti tehdä. Säilyisi pitkään hyvänä ja ei lapset sotke ittiä. Pyhävaatteita. Katsotaan miten onnistuu. En oo tätä ikään tehnyt, niin saapa nähdä. Yksi tommonen lisäainepalikka ja sitten loput on näitä tätä itse vahaa. Pannaan kaikki sinne. On tää jännittävää. Vähän niinku kattois maalikuivu. Vähän mä laittaa pikkusen kuitenkin lämpöä. 4.
Nyt se alkaa kunnolla sulamaan. En tiedä onnistuko. Ei mitään hajua. Yksi on tuolla paperin päällä ja loput roikkuu osittain ainakin tuossa makkaratikuusen. Mitähän tässä käy? Hyvin. Mitähän tästä tullut? Niin paine sieltä. Hui, sieltä meni sormiin. Se on kuumaa vielä. Nonne. Katsotaan sitten, onnistuko vahaus. Jännittää. Tämä on ihan tämmönen. Eikö se ole sen merkki, että se onnistuu? Vitsi, tää on tässä paperissakin. Noin päijona. Tuulakka. Noi. Mutta väittäisin, että vahaus onnistuu. Nämä on ihan tämmösiä. Laitetaan paikalleen ja katsotaan, onko vaikutusta. Vähän saa tällainen tostani käsiin. Se meni paikalle. Sitten viimeinen. No niin, nyt on muutaman kilometrin ajeltu tuolla vahatulla ketjulla, niin katsotaan miltä se nyt kuulostaa. Kyllä tää niinku omaan korvaan kuulostaa tosi hiljaiselta. Toki nyt on lumennarinaa tässä niin paljon, että ei kuule tuota ketjua, mutta ei kuulu semmoista perusketjumeteliä tässä. Noniin, vahaus onnistui hyvin ja kai sitä hyvä tuli. En mä tiedä. Pistähän kommenttia, jos sä oot vahannut ketjun ja onko siitä ollut sun mielestä hyötyä. Kyllä tuo oman korvan kuulostaa vähän hiljaisemmalta, ainakin ajaessa, mutta tossa kun otin tuo ääninäytteen, niin en tiedä. Kertokaa ihmeessä mielipiteet vahauksesta ja että teinkö mä se edes oikein. Ja pistä kanava tilaukseen.